design. Se kulkee kun Ferrari, kun keskyn annan vain. Mun jalkani on raskas, mut välikös sen naiset hurmaan aina kurviin, kun mä päästelen ja suoralle selvien renkaat ulkoen. Kun autoni on... Lada olisi ruokalaji. Olisi se lihapyörkä. Jos Lada olisi julkis, Lada olisi Kalevi Sorsa. Lada, Suomen ostetuin neliovinen perheauto, sarjassa 8 mallia. Lada 1200L, edullinen käyttöauto. Siinä on lämmitettävä takalasi, läpivirtaustuuletus, niskatuet, peruutusvalo. Lada 1200L on turvallinen. Se on todellinen perheauto. Tätä autoa Suomi tarvitsee. Minun mielestä nämä ihmiset ovat luonteeltaan sen sorttisia, jotka varalla ajaa, että niille tyypillinen piirre on tämmöinen vaatimattomuus ja heillä ei ole tarvetta tällä ajoneuvolla korottaa omaa itsetuntoa ja se on heille pelkästään kulkuväline, millä he liikkuvat paikasta toiseen. Kun mä muistelen, mikä minut sai niin kuin Ladasta tykkäämään, niin oli joku semmoinen juttu, että olin ostavinani kerran elässäni hyvän ja kunnollisen auton, kun aina oli semmoisia vipuisia ollut, niin semmoisen 4 vuotta vanhan jenkkiraudan. Pari viikkoa sillä ajeli ja kun se rupesi sitten vähän näyttelemään semmoisia hajoamisen merkkejä ja tutkittiin sitä, niin se olikin vanha vossikka, sillä oli ainakin 500 000 kilometriä ajettu. Jarrurummutkin oli kulunut melkein puhki ja perää jollotti ja kaiken näköistä hommaa oli. Mä säästin peräremonttiin rahaa, niin sitten pamahti moottori ja no se moottori piti korjata ensin ja sainhan mä sen siihen kuntoon, että mä sain sen sinne kauppialle takaisin. Ja piti ruveta kahtelemaan Ladaa ja löysinkin semmoisen perusmallin Lada oikein. Tiedätte mitä tahdotte. Siksi teidän tyyliinne sopii uusi Lada 1500S. Autonne on silloin S nimeään myöten. Silti se maksaa sievoisesti vähemmän kuin muut saman luokan autot. Käykää koeajamassa Lada 1500S. Ajatte sen suoraan sydämeen. Oliko se alta 80 vuosilukuhan se oli, kun mun ensimmäinen Lada oli. Sattui vielä kompi olemaan. Nyt se on tuolla vanhuuden päiviä viettämässä nurkalla. Joo, kyllähän mulla latoja on pitkin nurkkia tuossa. Kyllähän pojat käy lainaamassa aina sieltä osia. Kyllä sieltä lähtee noita aksaleita ja tartteja ja latureita aina. Mikä semmonen, se kun on hyvä osa, mikä on ehjä, niin se menee kyllä kaupaksi siitä. Mä sain 2 lattaa kerralla, kun myyjä hävitti latat pois, niin mä sanoin, että no minä otan ne sitten, kun tulee toinen varaosiksi.
ollut vähän sellainen kapinallinen tyyppi, joka ei hyväksy asioita ihan niin kuin pureskelematta ainakaan tai kokematta jotakin kantapään kautta lujaa. Tuossa esimerkiksi tuo statusjuttu autojen kohdalla on semmoinen, joka on niin kuin aina vähän närkästyttänyt ja hymyilyttänyt sitten jälkeenpäin. Että jos vedetään jonkinnäköisiä kategorioita, että tehdään ryhmiä, että mikä jotain voisi laittaa, niin mun mielestä johonkin statusluokkaan kuuluu Mersut ja Bemarit ja isot Volvot tosiaan. Lada on mun mielestä semmoinen antistatus sit verrattuna näin. Mulla oli yksi semmoinen kaveri, joka oli taitava piirtämään ja maalaamaan. Ja se teki semmoisen 1200 L:n nokkapeltin, semmoisen makavan karvisen. Se maalasi semmoisella niin kuin punaisella oikein automaalilla se. Ja se oli oikein juttu sillä tavalla justiinsa, kun tyypit alkoi siinä vaiheessa ajaa niin kuin tämmöisillä kiiltävän mustilla mersuillansa ja sinisen harmailla Volvoillansa, niin meikäläisellä oli sitten maalattu kissa nokkapellille. Se ei ollut kovin kallis investointi, että se tyyppi lupasi tehdä sen kossupullohintaa ja sitä ei ole vieläkään maksettu sitä pullollista. Ja se oli semmoinen upea juttu siinä mielessä, että lapset niin kuin tajus sen homma, että tuo esimerkiksi kaupungilla, niin penskat tuli huutaen, että hei äiti, ei isä, tuu kattoo mitä täällä auton niin kuin nokkapellillä makaa. Ja ne kosketteli ja paijasi sitä kissaa, joka oli siinä niin kuin levyllä. Ja siihen aikaan niin kuin jo ihan selvästi havaitti, että on tyyppejä, jotka ei missään tapauksessa halua sitä pienet kädet koskevat hänen juuri kiillotettua autoonsa. Töissä mulla onkin sellaisia työkavereita, joille auto on hirvittävän tärkeä, että se on melkein niin kuin elämäntehtävä, että ne suhtautuu uuteen autoon, niin kuin meikäläinen suhtautuu uuteen vauvaan, että vähän samalla tällaisella tunnepitoisella kauhealla ryöpytyksellä. No tulepa Ladaisti siihen. Hyvä Tiimu! Isä ajoi uuden Ladan pihan ja kaikki rynnättiin ikkunaan, että nyt se uusi auto tulee. Ja mun veljet oli ihan ihmeissään, kun ne oli just semmosessa ajokortti-iässä, että minkä ihmeen takia, että meille Volvo vaihdetaan Ladaan, että on se kumma juttu. En sit tiedä, olisiko se ollut jonkinlaista rintamerkin nostamista vai muuten vaan aatteen tukemista. Lada on 70-luvun Suomessa statusauto. Eletään tätä korkea Brezhneviläistä aikaa ja ennen muuta kai on sanottava, että Lada on poliittinen statusauto. Viime 4 lasta istuttiin vihreät paidat päällä takapenkillä ja semmoiset punaiset liinat kaulalla ja sitten isä ja äiti ajeli kohti pioneerin leiripaikkaa. Ja helpostihan se leiripaikka löytyi, kun siellä oli jo monta Ladaa odottamassa parkkeerattuna pihalle. Hei vaan, tultiin festivaalimaahan ja Berliiniin. Hei vaan, tultiin sosialistiseen kaupunkiin. Tempostojunatahtiin jytkytti, kun Aron halki laulettiin. Minskin komsomoltytön sanat jäivät sydämiin. Lada 70-luvulla tuli maailmaan. Siinä oli vahva läntisen teknologian kosketus. Se oli melkoinen edistysaskel itäautojen jatkumossa. Suorastaan hyppäys eteenpäin. Sitten me mentiin ihmettelemään sitä Ladaa sinne sisälle, että on tässä ihmeellisiä nippuloita. Niin kuin aina uutta autoa tutkitaan kauhean tarkkaan kaikki vivut, että mikä mistäkin toimii. Ja sitten isä laittoi lämmityslaitteen päälle, että kattokaa pojat, että hyvin lämpenee. Ja kuunneltiin sitä hurinaa ja huomattiin pian, että ei siinä oikein radio samaan aikaan voinut kuunnella.
jäi vaikutelma omista ladoistani, että niillä oli taipumus kulua. Ja ne vaati aivan erityistä hoivaa ja huoltoa sanan varsinaisessa merkityksessä. Mulle on jäänyt mieleen kauhean hyvin se jonkun ihmeen muoviyhdisteen haju, joka niin kuin ei lähtenyt siitä moneen vuoteen, joka aina kaikilla mutkaisilla teillä ja kaikilla tommosilla pimeillä keleillä tuntui mahan pohjassa, kun istui kyydissä ja mentiin siellä korpiteitä pitkin ladalla.